Palaan perinään YT nyt. Hyvää päivää kaikille suppoille, minä olen Jelpi kuten aina, ja tervetuloa pitkästä aikaa Minecraftin pariin. Viimeisin Minecraft-video oli se Pixelmonin finaali, ja nyt päätin tehdä Minecraftia, koska mulla on jonkin verran asiaa kerrottavana, ja veikkaan tää on se, mikä saa eniten niitä katsoja niinku katsomaan tätä videota, kun mä pelaan Minecraftia. Mä en tiedä kuinka monen enää kiinnostaa tää peli, mutta tosiaan tää on hardcore mode päällä. Eli mä kuvaan yhden episodin tätä ja samalla selitän vähän kaikkien näköistä infoa. Ja ensin aloitetaan tästä, mikä kaikki varmaan kiinnostaa niitä, jotka varsinkin on Minecraftia seurannut multa eniten. Eli porukka on pyytänyt lisää Creepycraftia, lisää Creepyvegecraftia ja olen yrittänyt saada sitä toimimaan, mutta kun jostain syystä ne modin tekijät joka kerta muuttaa sitä, miten se modi pitää asentaa, niin se ei vaan toimi. Mä oon yrittänyt katsoa tutoriaaleja, yrittänyt asentaa, mutta ei. Minecraft sanoo vaan, ei toimi. Heh, kokeile se uudestaan. Sitten meni vähän hermo. Mä en nyt pitkä aikaa kokeillut, mutta mä jatkan yrittämistä vielä kuitenkin sen kanssa. Eli on tulossa, älkää pelätkö kunhan mä vaan vittu tajuan sen, miten on taas se muuttunut. Aikaisemmin se Heroprenemodi toimi sellaisella, että latasit sellaisen installerin, sitten painot napista install, boom, done. Saa sen kaiken valmiiksi. Nyt, ei vittu, se ei vaan toimi. Se vaan niinku, siellä ei ole sitä installeria enää. Tässä on se installeri, se ei toimi. Niinku, miksi tämä muokata sitä, mikä toimii, en tajua. Joo, eli siinä oli Creepy Vegecraftissa sen verran. Niin, sitten seuraava uutiseen, eli tänään on torstai, niin mä laitan, en laita, mutta siis viikonloppuna livestream ja aika paljon Isaac-painotteinen, eli Binding of Isaac Rebirth-painotteinen striimi. Pelaan tommonen kaverin kanssa, siinä vedetään runeja, varmaan yritän unlockata myös uutta hahmoa siinä, sitä että Lostia. Jos joitua kiinnostaa Binding of Isaac, niin tulkaa ihmis katsomaan, vaikka striimata aika kauankin sitä. Ja me tarvitte ruokaa, ja täällä aika paljon, täällä ei vaan yhtään vitun eläintä näy, mutta jes. Sitten, se oli sellainen nopea uutinen, sitten on tämä että mä teen varmaan myöhemminkin sitten toisen ihan video, missä mä selitän tarkemmin, mutta olen tulossa näillä näkymin lippuun jo hommattuni kesällä Lahteen Disukoniin, joten minä ja Mikko mies ollaan tulossa sinne. Tietääkseni myös Jeffrey ja MK Gamer on tulossa sinne. Ja niin, et sellaista. Ja sitten on kans tämä, että kohta on toukokuu, huomenna alkaa toukokuu ja maanantaina tulee ensimmäinen video tästä supertoukokuusta, minkä mä keksin. Eli sain idean, että teen sellaisen tavan, että joka toukokuussa tulee niinku neljä sellaista kunnolla tehtyä videota, millä mä tarkoitan sim. Kuten se mun peliteoriavideo, kuten se mun top 5 video, sellaisia videoita tulee neljä. Eli mä oon nyt, yksi on valmiina, se tulee maanantaina näkyviin. Sitten viikko siitä maanantaina tulee seuraava video, jota tällä hetkellä mulla on editointi kesken. Sitten pitäisi käsikirjoittaa kaksi muuta, jotka tulee taas sitten siitä. Eli joka toukokuun maanantai tulee, niitä on neljä maanantaita, eli neljä videota. Ja vika maanantai on mun synttäripäivä, joten silloin tulee jotain. Ja mä oon vähän keksinyt jotain jännää liittyen siihen kanssa. Kuinka vanhus mä nyt olen? Niin jes. Täällä ei yhtään eläintä, mitä olisin teurasta. Siinä olisi itse olla melkein, ei ollutkaan, että melkein unohin tämän superyllätyksen niille mun vanhoille suppaille, mutta veikkaa, että uusiakin suppaille saattaa kiinnostaa, eli kuinka moni muistaa Carrot Multiplayerin, eli Campin, joka on siis minun, Mikkomiehen ja meidän kavereiden yhdessä perustama kanava, mihin me tehdään kaikki videoita, eli mitä on vitusti siinä, eli meidän kaveriporukka periaatteessa, niin me pelataan, tehdään videoita sinne, me yritetään herättää se henki. Mä nyt yritin uppia sinne videota, mutta kun en muistanut sen tunnukseen, niin se meni vähän vituiksi. Et en tiedä perustetaanko meidän uusi kanava vai saadaanko se vanha takaisin, mutta sen nimi tulee muuttumaan. Se ei ole Carrot Multiplayer, vaan se Carrot Crew. Eli porkkana teemassa pysytään. Ja siellä on tällä hetkellä, kun mukana on minä, Mikko, sitten on Axel eli Follow Goo, Temmu eli Naskuasa, Takanen eli Trales ja
mitäs muuta siinä on. En tiedä, tuleeko Grison ja Valdexia ainakin mukaan kanssa vielä, mutta yes, eli tuttua vanhaa sakkia. Me luultavasti puhutaan sinne Killing Floorea, CS:ää, Minecraftiakin ehkä. Vähän kaiken näköisiä pelejä, mitä pelataan yhdessä, ja tehdään niistä pelallusta aina sellainen kooste sinne kanavalle. Siellä tällä hetkellä löytyy meidän vanhoja videoita, kuvattu joskus vuosia sitten, että jos kiinnostaa, niin Karrot Multiplayer-kanava, niin mä linkkaan vaikka sen tuonne descriptioon, jos haluaa joku nähdä, minkälaista settiä me ollaan vedetty joskus vuosia sitten. Sieltä löytyy CS, sieltä löytyy Draw My Thingia, sieltä löytyy, mitäs kaikkea sieltä löytyy, en tiedä. Joo, eli sellaista luvassa. No lehmiä, jes, just kun on ruoka lopussa. Mut siinä tasolla itse asiassa kaikki noin mun päiviteltävät uutiset. Eli totta, nyt mä kysyn teiltä, miten teillä menee. Joo. Ja niitä, jotka kiinnostaa toi Five Nights at Freddy's 4, on juu tunnossa vissi, tai se on tekemässä nelospeliä. Mä en syödä puolen. Et sellaista. Joo. Eli tosiaan toukokuussa on tulossa 4 kunnolla tehtyä videota maanantaina eka. Ja voin sanoa, että se on top-lista. Eli se on top 5, jos tarkkaillaan. Ja top 10 vai top 5. Ja sellaisella aloitetaan se meidän juttu käyntiin ja niin poispäin. Jes. Mun tästä tämän videon jälkeen, kun mä saan tän editoitua ja tubeen, niin tää on sitten varmaan heti, kun tää on uppimassa tubeen, niin mä jatkan sen yhden videon editointiin. Nyt löytyy hyvin tätä lehmää, niin vois niinku tappaa kyllä huolella. Tuolla on lampaitakin, saa sänky tehtyä. Saa tää klikkailu, saattaa kuulaa kovaa. Ihan sama, näin. Okei. No joo, katsotaan lampaat. Nyt tulee yö. Onks täällä koiria? Tuonna siinä vittu. Kiitos kun tapasit mun puolesta. Miks täällä olisikin vielä yksi? Siinä on yksi tapas se hyvä. Bro. Okei, okay, kiitos koira. Mihin sitten tehdään meidän base? Drop the base. Base. Alright, meinpä sitten joku mesta. Veikkaan, koska hardcore, niin ei ole mitään järkeä tehdä sellaista överihienoa taloa, koska jos me kuollaan, niin se on gone anyway. Joten katsellaan. Vittu, sisko alkoi imuroimaan. Tuolla kuuluu varmaan jonkin verran kovaa toi ääni. Okei, tää näyttää ihan lupaavalle, jos tänne vaan pistää joku mesta pystyy. Tehdään puuta, take inventor. Hardcore gaming man, achievementit tulee kaikki uudella katsoa tässä videon aikana. Okei. Mutta toi tohon mitä tehdään kuin systeemi. Mutta ensin mä teen meille puuhakun, koska kuten olen monesti sanonut, niin mun mielestä on turhaa ees tehdä mitään muita niinku puusta kuin hakku, koska täällä saa samantien kerättyä tämän kaiken niinku materiaalin niihin parempiin juttuja varten. Kerää sen verran kiveä, että pystyy samantien tekemään niinku kivimateriaali. Shaibet. Näin. Nyt me tehdään meille kivihakku. Näin, done. Mä tässä sänkykin on valmis. Mä en tiedä mitä me sängyllä sitten tehdään, voidaan niinku skipata yö, mutta niinku ei se meitä pelastais, me kuollaan. Mulla on fucked air anyway. Okei, sitten voidaan periaatteessa tehdä tähän joku sellainen suojajuttu, että me päästään tänne vaan aina turvaan. Tuo koali voisi kyllä kaivaa tuosta pois. Ette varmaan näe nyt mitään vielä. Ei mitään valon lähettä. Mäkin just näin sitä tää renderöidessä, niin se vähän niinku pimentää sitä. Mä en oo varmaan, onko se se Vegas vai onko se YouTube, joka pimentää sitä kuvaa. Pitää sekin selvittää varmaan. Yleensä mä oon tehnyt videoihin niinku sen Night Vision moden, jos siinä ei näe mitään, mutta tässä nyt ei varmaan ihan sitä tarvi. Tässä varmaan ehkä just jos tarvii, mutta veikkaan teitä ei kiinnosta nähdä se, että te varmaan tiedätte, että se on koalia, kun niin, se on koalia. En yritä kusettaa teitä. Okei. Okay. Mä en tiedä, kuinka pitkään mä kuvaan. Mä yritän saada varmaan sellaisen perus 20 minuuttisen, ei kauhean pitkää videota. Mä sain kaiken mun infon kerrottua jo, minkä mä halusinkin ja niin poispäin. Yes. Voidaan sanoa, niin kokata nämä meidän lihatkin tähän furnasi. Katsotaan kiveä vähän lisää. Näin. Tehdään meille furnasi, ei muuta vittu riitä. Yksi kivi.
siis toivosta. Näin. Okei, sitten me pitäisi alkaa tekemään jotain. Onko täällä tulossa yö? No onhan se. Se ei ole hyvä juttu. Mennään meille. Se on vähän äkkäinen. Miettiä, mitä vittua teen. Okei. Sitten. Tästä tulee vitun hieno. Ai ai. Näin. Näin. Yes. Tähän vasta ovet. Se on done. Ovet. Meillä ei tarpeeksi puuta. Voi jumalauta. Ennen kuin joku mörkö tulee paskomaan meidän murot siellä creepereitä ja zombeja. Meidän miekkaakaan, niin sitten tulee kierre. Mehän ei tarvita kunnon ton verran. Kettiin vuuri, eikö me sitä aikaisemmin mukaan saatu? What? Hakattiin puuta, mutta ei saatu sitä. Ok. Tästä tulee kolme ovea. Noin. Tätä on vaan kaksi. Ai vittu. Vittu mä säikin. Mun nälkä. Perkele. Ai. Tämä liha. Okei, nyt mä pitää ottaa furnasen maahan ja pistää grillingit tulille. Tuossa on hyvä paikka. Otetaan puolet meille. Miten tää splittas ne? Noin. Lihat sinne. Tikkuja. Näin. Näin. Valastaa tätä mestaa vähän. Jee, nyt tekin näette jotain. Erityisesti tähänkin voisi tehdä ovet, ettei tuottuu mitään mörköä, mitä sieltä olisi siellä tulossa. Joo. Tulee, tulee ne möröt. Apua. Spooks. Spookkiskerri. Erityisesti voidaan nyt ottaa se sänkykin johonkin, niin voidaan tehdä toi. Mikä tää on tää? Me ei voi tehdä mitään sen kyllä, siis voi olla sitten. Joo, okei, nyt on HP-tapissa, ainakin melkein. Tästä voisi tulla hyvä paikka, mihin voi ottaa senky. Tää voisi kaava pois. Spooky Scary Sounds. Näin, tehdään tästä vähän niinku fiksumman näköinen. Vaikka sanoin, että ei kannata varmaan tehdä tästä talosta tää. Kauhean hienoa, kun sillä ei mitään merkitystä loppujen lopuksi. Tuohon voisi laittaa. Noin. Joo. Jotenkin pitäisi periaatteessa niinku... Tässä mä tänne meinasin tehdä. Periaatteessa tästä vaan portaat. Esimerkiksi näin. Tätäkin voisi periaatteessa siirtää yhden blokin tonne päin. No, pitää katsella. Jes, nyt mä voisin ihan raivata tilaa tälle mun shenkyliinille teille. Että mihin me se tehdään. Tehdään tästä meidän mun puuhun. No, saadaan tää puuhakku pois alta, niin voidaan siirtyä tuon kivihakkuun. Sitten voidaan tehdä jossain vaiheessa noin paremmat työkalutkin. Tila alkaa oleen. Mä oon 14 minuuttia kuvattu, varmaan editoin jonkin verran, että mä kuvaan varmaan 25 minuuttia. Ja editoin sit about sen 20 minuuttisen. Ainakin pyrin näin tekemään. Wow, ja sinne meni se meidän hakku. Mitä siinä oli? Attack on, joo. Mikä oli enchantti, siinä on vakion. Noin. Let's sneep and sneep. Onko tässä enää sitä vitun ominaisuutta ja että viholliset vois pomnata, kun se nukut? Jos niinku sillä on joku tietty juttu. Aikaisemmin oli ainakin, en tiedä, onko ne poistunut se. En ole pitkä aikaa Minecraftia pelannut.
varsinkaan itekseni. Joo, hetki aikaa mä oon niinku viimeksi voinut sen Grison ja Finnisin kanssa Pixelmonin. Joo. Okei. Siellä on nyt päivä. Tehdään meille paremmat kamat. Näin. Miekka on varmaan se aika oleellinen ja sitten voitaisiin tehdä vaikka kirves. Näin. Yes. Lähdetään seikkailemaan. Näyttää Steamissa, että on kaiken näköistä tavaraa taas. En tiedä näettekö te noita, tuskin näette, koska tää kuva on vaan Minecraftin ikkuna eikä mitään muuta, niin mä katsoin noista Steamin jutut, ei näe. Näin. Okei, meillä on puuta nyt ihan hyvin. Voidaan tehdä se ovi sinne alas. Näin. Saadaan taas pari ekstra ovea vittu tässä näin. Okei. Taas Borderman. Mitenkö mä menisin tehdä tän ovi jutun? Hämissä ala on määrä, okei. Se on määrä, se on määrä, se on määrä. Pois! Mus, häivy! Niin, vittu. No täällä on määrä, suuttu siitä. Okei, tää nyt on gel. Ei nyt enää. Jee, okei. Palastaa tämä paikka, koska mulla on huonoja kokemuksia siitä, että jätän jonkun paikan mikkasenkin valo niin pimeäksi, niin siellä saatana creeperi tai jonkun talon sisällä. Jätä West Droppia. Creeperistä puheen ollen! Niin, no niin, se tuossa meidän hienon talon jo sitten. Onneksi meillä riittää puuta, nyt voidaan sitten siirtää tätäkin mestaa täältä. Tästä tulee kyllä vitun ruman näköinen, mutta fuck it. Ranna tilaa, eli... Fuck. Tehdään me ulkoa kahmista katollekaan. Yes. Nyt meillä on tällainen hieno porrastettu tommos, että siis vaihtaa tollaiseksi vielä. No, jee. Okei. Okay. Okei, nyt meillä alkaa vähän hahmottuttaa, mistä nyt voidaan tehdä arkku. Meillä olisi näitä, hei muutama. Näin. Arkku voidaan tunkea tohon. Sinne tungetaan meidän ovet. Tungetaan ovi arkkuun. Oli Sims legit. No joo. Mä lihat voi kokata. Noin. Joo. Palastaa tuolta pihaltakin vähän, ettei. Hieno mökki, poika. Miks toi pukaa? Tossa kyllä jotain vaaleja häiritsee. Okei. Okay. Jos me seikkaillaan vahingoskin yöllä, niin me löydetään tässä pimeässä. Näin. Näin. Olis nää tortsit, ei vois tätä puuta tulee, se olisi hyvä. Katoin kohta, niin palaa koko talo. Yes. Mitäs me sitten tehdään? Voidaan ehkä mennä etsimään jotain kivaa täältä näin, kun meillä on tavaraa ja torchiakin. Ei kyllä paljon enää torcheja, mutta... Dun dun. Joo, Spoder. Fuck off. Kribars. Muutama Kribor. Ne ei tuu mun perseeseen, niin kaikki ok. Kerään tän koalin talteen. Rauta olis kyllä ihan hyvä löytää. Tuo on aika bueno. Täällä saa zombi ihan lähellä. Kuuluu tollai kiva meteli. Mä tavataan ekan kerroksen koalia testeistä, jotka tuota syvemmälle säilyy sitä rautaa. Koska mä en halua käyttää tätä koko hakkua tähän niinku fucking koali. Siinä on rauta, okei. Okay. Sieltä tulee meidän creeperi.
Joo. Selvä. Se olisi myös tietenkin. Okei, okay, se räjähtää lisää niitä ihan. Okei. Okay. Mä en halua tehdä noin paljon tikkua. Okei. Okay. Zombies on myös mulle. Sillä on lapio. Pudottaisiko se se mulle? Onko sitä creeperin tänne? Okei. Okay. Sillä on ei vittu. Sillä ei mua. Ei hetken niinku henkisesti palautu siitä. Se ei pudottanut meille lapiota. Ja nyt tulee kunnon sakki sieltä niinku kimppu. Kaikki kerralla. Oi saatana. Nyt mä haluan tän raudan tolta, kun kaikki on dead. Okei, me ollaan 21 minuuttia kuvattu, nyt meni nopeasti äsken 14. Joo. Vaan imu. Okei. Dude, chill. Okei. Mutta mä tän raudan vähän vittua toi. Spukkyskerry tuolla kai niinku reagoi muuhun mitenkään, kaikki ok. Arina on siisti, minkä ne lisää sitä peli. Tässä on luurankoja, tässä on zombeja. ne lisää tähän noi haamut. Niinku ihan legit haamut. Mä mietin oven auki, se olisi ollut paha asia. Jos voin olla. Näin. Ihan ton done. Tää raudat sinne. Kohti joudutaan lopettelemaan. Ei se mitään. Sain kerrottua kaiken mun infon, minkä mä halusin kyllä spoilerää. Eye of the Spider. Vittu, se on paska video. Just te nähnyt sen. Se Eye of the Tiger. Vittu klooni se. Eye of Spider. Kakara heiluu paskan green screenin edessä ja laulaa paskaa. Laulaa paskaa. Se on niinku se puhuu siihen mikkiin, niin kajarista porsua paskaa. Okei. Pieni vilkaisu. Ei siinä mitään. Let's fucking go. Lopetetaan video tähän näin. Mä saan sulkea ovia enää noin. Se on seisorenta hetki. Yes. Raudat paistuu siinä. Ei mulla muuta, nehän siellä livestreamissa viikonloppuna, vappuna. Joo, eli pelataan Isaacia. Niitä, jotka kiinnostaa, tulkaa katsomaan. Niitä, joita ei kiinnosta, niin älkää tulko katsomaan. Mutta yes. Joo, ei mulla muuta. Minulla oli Jelpi kuten aina. Ja ensi kuu tosiaan, niin on aika spesiaali. Yes. Se on moikka moi. Viettäkää hyvää loppupäivää ja vappua. Älkää hukkuko. Yeah. I never felt like.